Ilorannassa pystyy harjoittelemaan hyvin monipuolisesti liikuntaa niin kuin omien toiveiden ja halujen mukaan. Mulla itsellä on lähellä sydäntä toiminnallinen lihaskuntoharjoittelu ja siinä hyödynnän mielellään tätä ympäristöä tässä, leikkipaikkaa, maastoa, mitä täältä löytyy, peltoa, metsää, rantaa. Eli on tarkoitus myös tarjota meidän vieraille niin kuin virikkeitä, uusia ideoita siihen omaan harjoitteluun. Ja aina ollaan mahdollisuuksien mukaan ulkona. Toki meillä on myös kuntosali ja liikuntatila, missä voidaan sitten harjoitella ympäri vuoden. Ryhmäliikuntaa löytyy myös laidasta laitaan, mitä halutaan. Pallopelejä, sitten on erilaisia leikkejä vuoden ajan mukaan. Luontoa myös hyödynnetään, eli meillä kiertää tässä meidän peltoja, kilometrin mittainen rata, jossa voi sitten omatoimisesti harjoitella tai ohjatusti. Meillä voi myös harrastaa kalliot laskeutumisia, mikä on erityisesti leirikoululaisten keskuudessa hyvin suosittu ohjelma. Kalliota laskeutumisen lisäksi meillä on 6,5 metriä korkea kiipeilyseinä, mikä on myös sitten niin kuin sadekelille hyvää ohjelmaa keväällä ja syksyllä myös. Talvella on myös hyvin paljon tekemistä täällä, että meillä on luonnon jääkurlingrata, retkiluistelurata, haudataan hiihtolaudut tehdään, kun vaan on lunta. Meillä on oma latukone, pulkkamäkiä on niin kuin pääsissä lapsille. Ja me uskotaan siihen, että kun liikkuu voi hyvin, niin siitä tarttuu sitten arkeen mukaan juttuja ja kokonaisvaltaista hyvinvointia.